My lords and members of the House of Commons. Britannialla on nyt uusi hallitsija, kuningas Charles III. Walesin prinssinä tunnettu Charles on valmistautunut kuninkaan rooliin koko elämänsä. Edesmenneen kuningatar Elisabetin neljästä lapsesta 73-vuotias Charles on vanhin. Hänestä tuli kruununperillinen jo 3 vuoden ikäisenä. 1981 Charles vihittiin avioliittoon Diana Spencerin kanssa. Pariskunnalle syntyi 2 lasta, prinssi William ja prinssi Harry. Avioliitto päättyi avioeroon vuonna 1996. Diana kuoli auto-onnettomuudessa vuotta myöhemmin. Charles avioitui vuonna 2005 Camilla Bowlesin kanssa. Charlesin noustua kuninkaaksi herttuatar Camillasta tulee kuningatar. Kuninkaana Charles on myös kansanyhteisön johtaja. Britannian lisäksi hän toimii 14 muun maan valtion päämiehenä, muun muassa Australian, Kanadan ja Uuden-Seelannin kuninkaana. Virallisesti Charles kruunataan kuninkaaksi Elisabetin hautajaisten jälkeen.